Roses, you just played gig here in Yalo Metalli. How was it? It was wonderful. I mean, the audience was really great. So they did the mosh pit, and they did also a mosh pit on stage. I mean, this was really wonderful. So we enjoyed it totally. Fans are really following us since this more than 30 years now of Holy Moses. I mean, sometimes I really can't imagine that we are around more than 30 years now. So do you have any advices to people how to headbang right and do the circle pit? Yeah, put your own energy into it. So I mean, be yourself. I think this is a really important thing. So don't look around what other people are doing, be yourself. And this is the most energy you can get from your inner self. Mospit, onko tuttua ja kuinka usein ja miksi? Se on erittäin turvallinen harrastus, erittäin tämmöiselle kaljapainijalle. Niin se on erittäin hyvä niin kuin semmoinen treenikeino, että pystyy oikeasti... Sitä tulee koko vartalon liikunta, kun sä huomaat aamulla, että sä oot aivan jumissa. Joo, että mulla on yleensä tämmöisiä vähän niinku random meisinkiä tuolla keikalla, että joskus saattaa vähän villiintyä ja... Polvet auki ja niin edespäin. Kun kaatuu, niin se nostetaan automaattisesti ylös. Näin on. Ja vittu, ei mitään silleen, että ollaan kyynärpäät pystyssä, vaan semmoinen rehellinen meininki. Täällä on tämmönen patti. Se on kipiä vieläkin. Mut se on silti, se on sen vaivaa arvosta, että on hauskaa. No kerran kun mä olin siellä nukkumassa siellä pitin keskellä, niin joku varasti mun nyrokeista pohjallisen, tai niinku pohjan kokonaan. Mutta onneksi sitten niin siellä Tuskan alueen lähellä oli semmonen katumyymälä, jotka myi sandaaleja, niin mä sain taas itelle. Niin ja sä oot täällä pillua samana iltana. Samana iltana. Tää meni enemmänkään hyvin sitten. Ei mennyt huonosti. Ei mennyt yhtään huonosti. Se oli emmetin väreissä.